Valtiovarainministeri Saarikko on tänään esitellyt oman budjettiesityksensä. Koronan jälkimainingeissa maailmantalouden vedossa Suomen taloudella menee hyvin. Työllisyys paranee, verotuotot kasvaa, sosiaalimenot pienenee. Ja ajatelkaa, näissäkin olosuhteissa Saarikon budjettiesityksessä Suomi ottaa miljardeja lisää velkaa, vajaa 7 miljardia. Kun koko budjetti on runsaat 60 miljardia, niin joka kymmenes budjetin tulopuolen euro on velkaa. Siis näissä olosuhteissa velkaa vaan lisätään. Saarikko on myös tyytyväinen, että joo, nyt pysytään näissä kehyksissä. Siis missä kehyksissä? Kun hallitus aloitti, se lisäsi pysyviä menoja yli 2 miljardilla eurolla vuodessa. Viime kuuluisassa kehysriihessä se ylitti ne kehykset noin 1 miljardilla eurolla ensi vuonna. Ja nyt sitten iloitaan, että näissä pysytään. No, budjettiriihessä selviää, että pysytäänkö näissäkään. Mutta että tällaisissa olosuhteissa velkaantuminen jatkuu lähes 7 miljardin vauhtia ja vielä sitten kasvaa eduskunnassa ehkä, vaikka toisaalta verotuottoarviot voi pienentää velkamäärää, niin onhan se jonkunnäköinen Suomen ennätys. No, sitten sanotaan meille kokoomuslaisille, että itsehän te vaaditte myös lisää rahaa hyviin tarkoituksiin, esimerkiksi poliisille. No niin vaaditaankin. Suomi tarvitsee enemmän poliiseja. Ongelmahan on se, että tämä Marinin vasemmistohallitus ei osaa laittaa asioita tärkeysjärjestykseen, vaan aivan kaikkeen esittää vaan lisää menoja. Mä olen itse esimerkkinä maininnut, että me tuetaan, siis veronmaksajat tukee vuokranantajia, siis sanon tarkoituksella vuokranantajia, en vuokralaisia, tukee vuokranantajia maksamalla yli 2 miljardia euroa vuodessa asumistukea. Eikö sieltä voisi vähän säästää menoja? Työllisyys on avainasia. Sillä me saadaan tätä velkaantumista pienenemään, jos se riittävästi paranee, mutta eihän Marinin hallitus ole riittävästi työllisyystoimia pystynyt tekemään. Nyt sanotaan, että on paljon avoimia työpaikkoja ja paljon työttömiä, että nämä eivät kohtaa. No sehän on totta. Ja sitten sanotaan, että joo, meillä on sellaisia työpaikkoja, ettei niitä ole varaa ottaa vastaan, että ei elä sillä. Siis onko meillä semmoinen tilanne, että työttömillä on varaa olla työtön, mutta ei ole varaa tehdä töitä? Jos näin on, niin sehän on perverssi tilanne. Eli kyllä meidän pitää pystyä parantamaan palkkatulon ja sosiaaliturvan yhteen sopivuutta. En ole huomannut, että tässä Saarikon budjetissa olisi tältä osin siis työn kannustavuuden kehittämiseksi ja vahvistamiseksi mitään esitetty. Sitä voidaan vahvistaa esimerkiksi palkkatulojen verotusta keventämällä. Mutta on tässä Saarikon budjetissa jotain hyvääkin. Kun tämä Marinin vasemmistohallitus aikaisemmin huononsi kotitalousvähennystä, nyt ne esittää sitä parannettavaksi. Hyvä. Ottakaa kokoomukselta muitakin hyviä ehdotuksia, niin silloin menee paremmin. Moi!